Ja mitä sä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Tää on oikeastaan niinku ripuli, jossa on sattumia seassa. Jotain tällaisia, en tiedä oliko näitä samoja, mutta joutuu pienenä aika paljon syömään. Ja tästä voidaan havaita, että siellä on lihaa jopa 12%. Hienoa! Mitä mä oon nukkunut silmään? Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa täysin kotimainen, kestävä ja helppohoitoinen aromipesä hintaan 195 markkaa. Kaksi kappaletta hintaan 340 markkaa tai kolme kappaletta 485 markkaa. Nyt on kyllä niin kauheaa.